Täällä rullaa. Anna palaa, Riku. Tervetuloa eteläisen Helsinkiin räkäisimmille takakujille, Madventuresin päämajaan, tarinoiden luolaan ja ennen kaikkea uuden televisiosarjan Kotkan pesäiselle näyttämölle. Kuulitte oikein. Doc Ventures on 12-osainen sarja kaikille laatudokkarien ystäville. Ohjelma käsittelee meitä jokaista koskettavia suuria teemoja loistavien dokumenttielokuvien avulla ja pyrkii vastaamaan ei enempää eikä vähempää kuin kysymykseen, mitä on olla ihminen. Luvassa on siis seksiä, psykedeliaa, huumeita ja väkivaltaa ja tarinoita maailmoista, joita et välttämättä tiennyt edes olevan olemassa. Eli Timmiä vastinetta Yle Verolle. Joka viikko Doc Venturesin salaiseen projektiohuoneeseen roudataan suukapuloituna ja kloroformin avulla hellästi pakotettuna joku arvostamamme asiantuntija vieras, jonka kanssa illan teema revitään kappaleiksi ja kasataan taas uudelleen kokoon. Tähän keskusteluun myös katsojien toivotaan osallistuvan tietenkin sosiaalistisen median kautta. Eli kaikki foorumistit, spämmääjät, harhaiset vihapuhujat, ylilaudan floodaajat, trollolololollit ja tietenkin omalla nimellään järkevästi argumentoivat internetin tukivilarit. Tervetuloa! Doc Ventures. Maailman päräyttävimpiä audiovisuaalisia dokumentaatioita parhaiden asiantuntijoiden kanssa perattu. Elokuun vikasta keskiviikosta alkaen luuppaan Doc Ventures. We'll be right back.